Lahjasoluhoidolla lapsiperheellistyminen on erityinen lapsiperheellistymisen muoto. Lahjasoluhoidolla alkuunsa saaneella lapsella on oikeus kasvaa tietoon taustastaan koko elämänsä ajan. On tärkeää, että lahjasoluhoidolla lapsen saaneet vanhemmat saavat tietoa ja vertaistukea siihen, miten puhua lapselle hänen lahjasolutaustastaan aivan pienestä saakka, eri ikävaiheet huomioiden. Kun lapsi saa kasvaa tietoon taustastaan koko elämänsä ajan, siitä tulee luonnollinen osa hänen tarinaansa. Vanhempia ei tule jättää yksin lahjasolutaustasta lapselle puhumisessa.